kuka kertoisi minulle, miksi valkeat perhoset kukittavat yön samettin ihon? Kuka kertoisi minulle, kun ihmiset seisovat mykät ja vieraat ja heillä on lumiset päänsä rikasvot, niin lumiset kasvot ja täytetyn linnun silmät. Kuka kertoisi minulle, miksi aamulla ruohossa alkavat rastaat salaisen leikin? Kuka kertoisi minulle, kun porteilla seisovat mustat sotilaat, heillä on käsissään kuihtuneet ruusut, niin kuihtuneet ruusut ja taittuneet uskoliljat? Kuka kertoisi minulle, hiljaa auringon varjossa, miten voisin riisua sydämeni? Kuka kertoisi minulle, jos tulisit luokseni niittyjen poikki, jos tulisit lähelle